Ruotsiottelun ensimmäinen päivä täällä Tukholmassa on saatu nyt pakettiin. Santtu Silvennoinen, mitä oikein jäi avauspäivästä käteen? No kyllä päällimmäisenä nämä olosuhteet, että jos verrataan noihin Budapestin MM-kilpailuihin, nyt tultiin - 20 astetta lämpötilassa alaspäin, niin kyllähän se jälleen kerran osoittaa sen, mistä Brykkari Artsi asiantuntijana on aina puhunut, että miten olosuhdeherkkä laji tämä yleisurheilu on. Että jos me vietetään vaikka johonkin hiihtoon, niin totta kai siinä tietysti vaikuttaa niihin välineisiin se keli, mutta tavallaan niin siihen tulostasoon ei tietenkään niin samalla lailla kuin täällä, että kun me väitän, että tämä keli niin söi sitä tulostasoa täällä Tukholmassa. No, tällä kertaa valitaan sekä leijonia että lampaita. Aloitetaan leijonista. Ketkä ne tänään saavat? No, 3 suoritusta teki minuun niin suuren vaikutuksen. Vilma Murto, kyllä hänestä on tullut sellainen niin todella ammattilainen ja ammattimainen urheilija, että kypsä esitys. Hän halusi harjoitella, kuulostaa ehkä vähän pöljältä, mutta hän nimenomaan harjoitteli 12 askeleen vauhdilla, halusi saada tekniikkaa jiiriin Zürihin niin ulospuhalluksen jälkeen. Vakuuttava voitto, etenkin se niin sinällään pisti silmään, että kun hän vaikka voitto oli taskussa jo, niin hän jatkoi seuraaviin korkeuksiin. No Topi Raitanen, tietysti hän on, kuten monta kertaa odottu, taktisesti erittäin järkevä juoksija. Hän tiesi, että ei tietenkään näissä kisoissa mitä ennätyksiä lähdetä hakemaan, mutta hän tiesi, että mikä on humpan juoni, niin hän ratkaisi sillä omalla vahvalla kirillään voiton kotiin. Ja sitten tietysti Sara Lappalainen, omaa sukua Kuivisto, niin 4.08.32 maaotteluennätys tonnin vitosella. Hänellä on selvästi nälkää. Varmaan ehkä niin kuin nälkäisin suomalaisurheilija, ketä täällä on, että kun hänellä on niitä terveysmurheita niin nyt on varmasti sitä näyttämisen halua. Hänellähän vielä täällä on toinen matka ja sitten sen jälkeen vielä 2 kansainvälistä kisaa tällä kaudella. Entä sitten lampaat? No, nostetaan sieltäkin 3 juttua, tai 3 urheilijaa. Että Saga Andersson, että ihan täydellisen katastrofi oli nurkan takana, eli jääminen ilman tulosta ja sitä kautta ilman pisteitä, mutta hän nyt sitten pääsi sen 3.90 ylitte, mutta sitten 4.15 oli hänellä seiväspaikalla liikaa, että kyllä hänen potentiaali on siellä lähempänä 4,5 kuin 4 metriä, että todella kaukana on siitä. Sitten Samuli Samuelsson, odotin etukäteen mielenkiintoista taistelua hänen ja ton Ruotsin MM-semifinalistin niin Henrik Larssonin välillä, ei siis jalkapalloilija Larsson, vaan ihan pikajuoksija Larsson. Mutta Samuelssonhan hyytyi niin sitten niin kolmanneksi 10.42 ja siinä tuli toi Valtteri Loukokin tuli Suomesta hänen edelleen siihen. Niin. Ja sitten kyllä mun pitää nostaa tähän näin, vaikka oli kelit mitkä tahansa, niin Aaron Kangas, että hän on heittänyt 20 kaudella 79 metrisen, 77 metrisen ja nyt äijä kyntää 70-78 kilpailun 4, että hän niin tavallaan, tai ei mitään tavalla, vaan vesitti sen Suomen kolmoisvoiton tuossa moukussa, että jotain isoja muutoksia hänen on pakko tehdä, koska muuten menee koko ura niin ihan läpi sormia. Jos sä oot 79 metri heittäjä ja sä et 10 metriä siitä, niin kyllä herätyskellojen ja hälytyskellojen pitäisi soida. Kun laitat Outsin myyntiin.